Sosomu TV:ssä, kolmas blogi alkamassa. Ja mä oon tämmöisessä Hyve-projektissa mukana koulun kanssa ja opettajat on tullut tänne ystävällisesti vastaamaan minulle vähän enemmän tästä Hyveestä, jos vaikka joku muukin joskus kiinnostuisi. Eli mitä on Hyve-projekti? Hyve on ESR-projekti, jonka niin kun, tavoitteena on kehittää HAMKin hyvinvointialan opintoihin ja opiskelijoille uudenlaista tiimimäistä oppimisympäristöä, missä on yhdistettynä sekä ammatillisia aineita ja opintoja sekä yrittäjyysopintoja. Kiitos. Jatkatteko tästä? Joo. Ja tämä on oikeastaan uudenlainen tapa myös opiskella ja opettaa. Ja tosiaan, mitä Seijakin sanoi, että me kehitellään tässä polkua. Aiemmin meidän opinnoissa niin kuin sosiaalialalla ja ohjaustoiminnassakin niin yrittäjämäinen toiminta on ollut yksittäinen opintojakso, jota toki on voitu täydentää erilaisilla projektiopinnoilla ja kehittämisen opinnoilla. Mutta me on pyritty tässä ryhmän kanssa siihen, että tästä muodostuisi semmoinen juonne osana sosionomi- ja ohjaustoiminnan opintoja niin, että yhdessä opiskellen tiimimäisesti kehittämällä ja toimimalla niin saadaan valmiuksia yrittäjämäiseen toimintaan aika lavea-alaisesti. Ei pelkästään niin, että perehdytään, että miten se yritys perustetaan ja mitä se edellyttää, vaan että nähdään, että sisäinen yrittäjyys, tiimimäinen oppiminen, yhteistoiminnallinen oppiminen ja monet siihen niin kuin läheisesti kytkeytyvät prosessit, kuten innovaatioprosessit, talousprosessit, tulevat niin kuin tutuksi moninaisilla opiskelutavoilla osana Hyveä. Esimerkiksi me paljon keskustellaan, täällä myös luetaan, jaetaan toisille sitä luettua osaamista sekä tehdään sitten projektimaisesti työskennellen erilaisia hankkeita eri kokoisissa tiimeissä. Joo. Kiitos. Niin, ja hankkeet on, kaikilla on oikeastaan niin kuin oikeat asiakkaat ja oikeat kohderyhmät. Et me ei tehdä mitään leikkiä, feikki-liiketoimintasuunnitelmia, vaan me toimitaan ihan oikeiden asiakkaiden kanssa mahdollisia potentiaalisia uusia yrityksiä ajatellen. Hyvä. Kiitoksia. Haluatteko vielä sanoa jotain? No, sen voisi sanoa, että tämä oikeastaan muuttaa myös opettajien ja opiskelijoidenkin niin kuin oppimisen luonnetta. Eli että tässä niin kuin korostuu sellaiset itseohjautuvuustaidot ja vahvistetaan sitä rohkeutta myös tarttua tosiaan oikeisiin ongelmiin ja tilanteisiin ja projekteihin. Ja sitten myös niin kuin opettajan rooli siitä varsinaisesta niin kuin opettamisesta, niin painopiste siirtyy enemmän sinne oppimisen ohjaamiseen ja myöskin sen osaamisen arviointiin samalla. Ja me on myös tässä Hyvessä niin kehitelty sitten erilaisia tämmöisiä välineitä, menetelmiä, oppimissopimukset, opintopassit, joiden avulla sitten tätä oppimista voidaan seurata. Hyvä, kiitoksia. Onko vielä jotain lisättävää? Meillä on ollut aivan ihania tiimejä ja aivan ihania ideoita, jotka on niin kuin lähteneet suorastaan lentoon. Hyvä, kiitos tästä. Toivottavasti tämä nyt selvensi teille Hyve-projektista. Ja seuraavaksi menemme sitten opiskelijahaastatteluun. Hei, tervetuloa takaisin tänne Sosomu TV:seen. Olen saanut haastateltavikseni kaksi opiskelijakaveria samalta luokalta. Ja kysyisinkin Anna sinulta. Nyt kun ollaan saatu ahotointuna tämä harjoittelu, toiset on nyt harjoittelussa, kun me ollaan sitten täällä oloneuvoksina, niin mitä olet keksinyt tehdä harjoittelun ajan? Jaa, no ensimmäisen viikon mulla oli mahdollisuus lomailla Madeiralla. Olisin sinne varmaan kyllä jäänyt, mutta oli pakko tulla tekemään koulutehtäviä takaisin Suomeen. Ja niitähän on ollut tässä matkan varrella, eli nyt harjoittelunkin aikana on jo ihan muutenkin niitä ollut, mutta se, että mä oon ottanut lisäkursseja ja käynyt viikonloppuisin sitten täällä koululla ja niiden kautta sitten tullut paljon tehtävää. Plus sitten on tietysti tavannut näitä mun Hyve-opiskelijaryhmäläisiä ja sitten suunniteltu Hyve-projektia ja tehty sitten sen kautta projektityötä.
Ja kyllähän se vähän on lorvailuksikin mennyt, mutta aina takaraivossa on kuitenkin ollut opiskelu. Päivää on saanut tietysti vähän suunnitella mukavasti sen mukaan, mitenkä on tuntunut, mutta kyllä se sitten äkkiä on kuitenkin joka päivään sisältynyt sitä opiskelua. Et näin se oikeastaan kuluu. No niin, kiva. Sitten Jennitä kysyisin sellaista, että meillä on aika iso porukka ja meillä nämä oppimistapahtumat on aika erilaisia, että ollaan välillä auditoriossa ja välillä ryhmätöissä, niin mikä on sellainen opiskelijan näkökulmasta, että miten oppisit tai opiskelisit mieluiten? Mä tykkään opiskella ryhmissä ja kavereiden kanssa ja semmoinen tekevällä oppiminen on mun juttu. Joo, mitäs sitten nämä niin sanotut etäpäivät tai tällaiset, että onko susta kiva tulla tänne sitten tekemään niitä tehtäviä vai teetkö mieluummin kotona? No sekä että jos mä teen täällä, niin sitten mulla jää vapaa-aikaa viikonlopulle, mutta se aina riippuu vähän tehtävästä. Selvä, kiitoksia. Tässä oli tämä blogi numero 3 ja menkää klikkailemaan.